Sulla on just tämmönen hermokysymys. No niin, tervetuloa Tandermuskylle. Kiitos. Mitkä on fiilikset, joko jännittää? Kyllä se ottaa. Pikkasen on alkanut nousemaan. Aivan loistavaa. Mennään tuonne 3 kilsaa ja katsotaan sitten miltä se oikein tuntuu ja ehkä sitten lähdetään vaan lopuksi. No niin, mennään herkuttelemaan sinne ja nautiskellaan siitä. Hyvä hyppy. Paljon laittaa. Puolet välissä oleva matkaa puolitoista kilsaa korkeutta. Mitkä on fiilis? Kelkä on hyvätä? Vähän jännittää, mutta eikä täytyy muulla tavalla alas enää tulla. Niin. Selvä. Niin paljon vaihtoehtoja. Mennään vielä pienen matkan ylöspäin ja sen jälkeen se on lähtö lähellä. Eli all right. Nautiskellaan maisesti siihen. Katsotaan. No niin. Hyvä hyppy tuohon käteen. Pidetään hauskaa. Kiitos aivan ja tuleeseen. Oi helvetti. Sehän oli melkois meininki. No, miltä se tuntuis olla siinä ovella? Jännitti ihan virusti. Aivan loistavaa. Hirveesti, mutta jännitti. No niin, hieno homma. Oho. Pääs kohta ohjaa ja katsotaan miten se... Vedämät oikealle siitä ensin. Pari kertaa karuseltiin. On vekäs vaan rauhassa. Entä kiinni. Selvä. Wow! No, miltä se tuntui? Sairaan makeet. Huhhuh. Parempaa kuin Linnanmäellä vai? No joo, meikäläinen yleensä pelkää kaikki vekottimia laitteet, mut pyöriviä härvelejä, mutta tätä ei tarvinnut pelätä. No niin, loistavaa. Yes. Voi nousta. Kannattaa kokeilla. Hyvä. Aivan varmasti. Kannattaa kokeilla. Vai! Moi.
Hullu. Hyvä isi. 2 kilometriä vielä lisää. Hän sanoi, Hyvä, hyvä. 2 kilometriä. Tuleeko sä sit seuraavaksi hyppäämään sieltä takarivistä täällä? Mä oottelenkin, että niin nähdään silloin. Moikka siihen saakka. Hei hei. Joo, onnittelut tosiaan ensimmäisestä laskuvartista. Kiitos, kiitos. Se meni Millaista hienosti. materiaalia se on?